nyt ruvetaan kaikki samaan aikaan vaan. Eihän sitä mitään, kun kaikki ihan lähtee eri aikaan vähän ja se on hankalaa. Että vähän ehkä hakee tämmöistä, että me treenaamme, että miten me päästään ylipäätään yhteiseen rytmiin ja näin. Se on vähän mitä muutkin. Kyllä, joo. Mutta hei, miten se näyttää yleensä, että me löytyy tämä rytmitys kaikilla saman, on niin oikein, mutta suunnat on vähän niin kuin... Suunnat tosi tarkoitatko, jos on niinku suuntaan, niin, jos niin, täällä on näin ja sitten joku tekee sen. No se voi näyttää ehkä vähän... Se näyttää vähän. Vähän semmoiselta, että miten mä sanoisin. Niin. Ja sitten stopataan. Hyvä. Miltä se tää tuntuu? Hyvältä. Hyvältä. Ja lähtekääs kermaan, eikä puhetta. Kerrokaa, miltä näyttää vastapuolella, mennäänkö siellä, eikä sanoko mitään, katsokaa vaan miten vastapuolella näyttää. Kerrotaanko siellä samaan suuntaan? Okay. Annetaan, että se biisi lähtee, piti keinoa, mä unohdin ottaa sen pulssin, annetaan, mä unohdin ottaa sen pulssin, niin teekö mä siitä semmoista tarpeen, hetkinen, mihin sinä keinuu tässä? Niin, että rupeeko sitä tekemään tämmöistä, koska kaikki tämmöinen näkyy näyttämättä heti, niin kuin tonne sitten. Vaan se, että mä myöhästyin, mutta mä katson tässä, mä rupean laulamaan. Mä katson aina keinoa tonne suuntaan. Mä laulan karvon, ekin ansaitsemme. Että mä rupean sillä tavalla vaan myötäilemään ottamaan sitä mukaan. Että eihän me tarvitse jotenkin heti onnistua. Vähän sieltä, niin kuin mä sanon, että mä saan vaan uidaa vähän matkaa sinne. Niin se saattaa auttaa. Saatte kiinni, mitä mä tarkoitan. Niin.